No niin, tervetuloa Ässät Sport-ottelun mediatilaisuuteen. Tilaisuuden avaa Sportin päävalmentaja Ari-Pekka Pajuluoma. Kommentit ottelusta ja onnittelut voitosta. Ole hyvä. Joo, kiitos. Teemana oli lähteä sotimaan tänne ja olla kärsivällinen. Puolustaa mahdollisimman hyvin ja käyttää sitten vastahyökkäykset hyväksi. Oltiin äärimmäisen tehokkaita, Järvinen piti meitä pystyssä hädän hetkillä ja aika varkain 6-0 johtoon ja sen jälkeen pieni ulospuhallus ja vastustaja tekee 3 maalia, ettei oltu enää siinä moodissa. Mun mielestä voitoavaimet oli Järvinen ja meidän tietty sitkeys siellä omalla alueella. Kiekkopomppi tänään meille maalipaikoissa tai oltiin hyviä niissä ja joskus se on näin. Harvoin saadaan nauttia varmaan tämmöistä hetkestä, että johdetaan 6-0, että niitä pitää pystyä käsittelemään. Huomio. Tärkeä tiedote kaikille. Kiinteistö tyhjennetään turvallisuussyistä. Teknisten haasteiden jälkeen Ässien päävalmentaja Mikael Kotkaniemi, kommentit ottelusta, ole hyvä. Joo, ihan hyvin tultiin peliin ja paikkoja piisas, mutta ei saatu maaleja ja kaveri oli tosi tehokas sitten taas vastapäässä. Ja sitten kun niitä siihen kertyi jokunen, niin kyllähän siinä vähän meiltä niin semmoinen henkinen kantti kyykkä. Se ei tietenkään ei saisi näin tapahtua, mutta se on ihan selkeästi inhimillistä. Ja eletään hyvinkin vaikeita aikoja heti tähän niin kuin kärkeen ja meille buuataan ja vislataan ja varmasti olemme myös sen ansainneet. Ja tästä pitää mennä eteenpäin, miettiä meidän pelaamista, että miten me saataisiin niin kuin tulosta aikaiseksi ja tulosta paremmaksi, koska se on kuitenkin oleellista tässä sarjassa ja se on vaikeudet aina kasvattaa. Tietenkin niistä pitää päästä jollain aikavälillä yli, muuten toi sarja ja edellä olevat joukkueet karkaa liian pitkälle, että se on ihan selvä juttu. Tietenkin tämmönen tekee myöhemmin vahvemmaksi, se on ihan selvä juttu, mutta loputtomiin tätä ei voi kestää, se on ihan selkeä homma. Selvä, kiitoksia. Sitten media kysymyksiä alkaa hyvä. Niin, vaikka niitä paikkoja oli, niin eihän se nyt ollut pelkästään maalintausta. Ei, tietenkin tämä maalinteko ja maalinestopeli, että me ei onnistuttu siinä maalintekemisessä, oltiin ihan hyvällä tunteella siinä alussa ja sitten kun se et onnistu, sitten siinä tulee muutama. Jos ajatellaan 1-0 maaliin menetys siihen sinivivan tuntumassa vastahyökkäys, kaveri painaa ihan unelmavedon yläkulmaa. Me ollaan painettu ihan hirveä määrä paikkoja siinä, eikä saada mistään sisään. Se on ihan selvää, että se aina osuu niin sanotusti. Se on vähän sama, siis sattuu pahasti. Sitten ajatellaan 2-0 maaliin, me ollaan koko ajan painettu siellä, tullaan omaa päätyä, hävitään kamppailukulmassa, se nousee ja pistää längistä sisään, 2-0, pam. Että jos katsot laukaisukarttaakin tuosta kavereilta, niin totta kai, se on tosi raskasta. Sä teet hemmetisti töitä, et saa siitä palkintoa. Oliko se ilme pelin alussa sellainen, kun sä toivoit? No kyllä, me ihan hyvin tähän peliin tultiin. Ei siinä niin kuin mitään ongelmaa ollut. Että totta kai sitten pelin edetessä niin se ei ollut enää sitä, mitä sen pitäisi olla. Mutta kyllähän se tulos ohjaa sitä tunnetta. Se on ihan selvä juttu. Meidän teema oli sitten viimeiseen erään kuitenkin. Peli nyt ei ole koskaan taputeltu, eikä sitä koskaan voi luovuttaa, mutta joku jälki täytyy jättää. No, voitettiin se erään. Saatiin sentään maaleja. Otetaan siitä nyt niin positiivisia asioita mukaan. Vaihdoit maalivahtiin tavallaan 2 kertaa, mikä siinä haittaa? No, pakkohan meidän jotain kuitenkin yrittää tehdä, että herätellään. Mä ollut tyytyväinen siihen. Mutta yhdessä me voitetaan ja yhdessä me hävitään. Mä vaihoin sen takaisin. Mä haluaisin taas sille uuden mahdollisuuden. Eikä sen mä nyt häntä tästä yksinään lähde syyttämään, se nyt on ihan selvä asia.
peliaikana Montrealista tuli tieto, että Jeku jää sinne. Okei. Okay. Se ei ole tullut mulle asti vielä. Mä en tiedä sitä. Mitäs sieltä sanottiin? Että jää toistaiseksi. Että jää toistaiseksi. Niin siis, eli pelaa siis niin, avauskokoonpanossa, se tieto tuli. Joo, kyllä. Ei. Tietenkin täytyy olla ylpeä hänen puolestaan. Että se on hieno juttu tommonen, se on ihan älyttömän hieno juttu, sitä ei osaa oikein sanoin edes kuvailla. Että hän on sen kovalla työllä ja semmoisella sopeutumisellaan sitten ansainnut, jos näin hienosti käy, että kyllä meidän täytyy olla kaikkien tosi ylpeitä hänen puolestaan. Tuo uutinen loppua tähän päivään. ei se oikein tuo. Tietenkin hieno juttu, mutta se on asia erikseen. Että tää on toinen keissi. Ja tässä meidän täytyy istuskella ja miettiä, että mitä tehdään. Se on ihan selvää, että täältä noustaan. Sen eteen täytyy tehdä päivittäin vaan työtä eikä päästää irti. Ja mä uskon, että semmoisen niin kuin täytyy pitää kiinni niistä periaatteista, mitä on luotu, että ei semmoinen poukkoileminen mitään auta, että sä rupeat hirveästi muuttamaan. Täytyy tietenkin miettiä, että millä me saadaan sitä tulosta tehtyä. Se on ihan se, että se on niin kuin oleellista. Täytyykö luopua jostain? Onko siihen mitään ajatusta tällä hetkellä? No yksi ajatus on tietenkin semmoinen, että täytyy vaan puolustaa. Täytyy vaan puolustaa ja iskeä vastaan. Se on yksi ajatus. Ei tehdä sit mitään muuta kuin puolustetaan. Eli pelillisesti tavallaan askeleita taaksepäin? No täytyy välillä mennä askeleita taaksepäin, voidakseen mennä eteenpäin. Se on ihan selvä homma. Tässä on alkukaudella ollut vähän kirjavaa, että on ollut monenmoista, on ollut ihan hyviä pelejä, on ollut huonoja pelejä. Siinä on kyllä usko koetuksella, sehän on ihan selvä juttu. Näinhän se menee. Selvä. Kiitoksia toimittajat ja kiitoksia Mikael Kotkaniemi ja seuraava kotiottelu keskiviikkona STPS. Kiitos. Kiitos.